Sitä saa nykypäivänä olla melko lailla tarkka noiden sanomistensa kanssa. Viime aikoina on Suomessakin vedetty ihmisiä käräjille ihan sen vuoksi, mitä ovat sanoneet. Mitä ovat ääneen ajatelleet, jopa vuosikymmeniä sitten. No onhan se hyvä, että jonkunlaista rajaa ihmisillä on sanomistensa suhteen. Mutta onhan tämä nyt mennyt pikkusen lapsellisuuksiin ja järjettömyyksiin. Niin kuin nyt sekin asia, mitä viime viikkoina on puhuttu, että jäätelökioskillakaan ei enää uskalla mennä sanomaan ihan jäätelön nimiä semmoisena kuin se on vuosikymmenet ollut. Pitää vain sanoa, että ostaisin yhden piip jäätelön. Se on ehkä turvallista. Siitä varmaan myyjä ymmärtää, mistä on kysymys. Näissä hengellisissä piireissäkin on joitakin sellaisia sanoja ja sanontoja, joiden kanssa pitää olla tosi tarkkana. Nimittäin yksi sellainen on synti ja kaikki siihen liittyvä juttu. Ei oikein voi mennä sanomaan, että tämä ja tämä asia on synti. Että on aina ollut syntiä tehdä niin ja tehdä näin. Jumala edessään väärin. Pitää olla tarkkana. No kuitenkin tuo syntisana on sellainen sana, joka on aika keskeinen käsite koko Raamatun teksteissä. Paavali itse sanoo roomalaisille näin, että Jumalan lain tarkoituksena onkin saada meidät tajuamaan, miten puutteellisia ja syntisiä olemme. Itse ajattelen, että on oikeastaan todella terveellistä välillä skannata omaa elämäänsä. Ja jos siellä on jotakin sellaista korjattavaa ja pois pantavaa, niin ihan ymmärtää, että tämä on synti Jumalan ja ihmisten edessä. Ja siksi tämästä täytyy tehdä parannus. Minun täytyy korjata elämääni. Vain sitä kautta, että tajuaa, miten puutteellinen ja syntinen on. Vain sitä kautta voi tehdä parannusta. Paavali kirjoittaa, kukaan ei ole hyvä. Koko maailmassa ei ole ainuttakaan synnitöntä ihmistä. Ei ole ketään, joka olisi täysin noudattanut Jumalan tahtoa tai edes todella halunnut sitä noudattaa. Ja tästähän se sitten tuli se ihmisen ja Jumalan välinen, sanoisiko välirikko, että ihmisellä ja Jumalalla ei ole oikein yhteys kunnossa. Ihminen ei voinut tilannetta muuttaa, koska mitään lakeja ei edes Jumalan lakeja täyttämällä voinut korjata asiaa. Mutta Jumala teki ratkaisu omasta puolestaan, jolla korjata tämä asia. Ja Paavali jatkaa. Jumala on osoittanut meille toisenlaisen pelastuksen tien. Raamatussa on puhuttu siitä jo aikaisemmin. Jumalan yhteyteen ei kukaan voi päästä olemalla riittävän hyvää tai noudattamalla Jumalan lakia. Jumala näet sanoo, että hän hyväksyy meidät ja julistaa meidät syyttömiksi, kun turvaudumme Jeesukseen Kristukseen, siihen, että Jeesus on ottanut syntimme kannettavakseen. Me kaikki pelastumme tällä samalla tavalla uskomalla Jeesukseen. No moni sanoo tämä ajan ihminen, että hullutusta koko homma. Hullutusta on puhua synnistä. Eihän ole olemassa semmoista absoluuttista juttua, josta joku voi sanoa, että tämä on väärin. Ja hullutusta puhua Jeesuksesta, Jumalan pojasta. Hullutusta puhua syntien anteeksi antamuksesta. Uskon kautta Jeesukseen. Mutta näin Raamattu nämä asiat ilmoittaa. Ja miljoonat ja miljoonat ja miljoonat ihmiset tänä päivänäkin ovat tähän uskoneet. Ja kokeneet omassa sisimmässään syntien anteeksi antamuksen ja ihan kaikki se elämän toivon. Näin se vaan on. Ei muuta kuin oikein mukavaa sateista päivää. Sateisena se on ainakin täällä Merijärvellä alkanut. Nähdään taas.